Gältsy, tervetuloa Notcastiin. Kiitos, on ilo olla täällä. Lähdetään heti nopeasti kysymyksistä ja tämmöisistä, että tutustutaan vähän, katsotaan mikä tässä on homman nimi. Miten sä päädyit tekemään musiikkia? Se oli aika monen asian summa, että äiti yritti joskus pienenä laittaa muskariin, mutta se ei ikinä lähtenyt ja serkku antoi pianotunteja joskus. Mutta sitten jotenkin yläkoulussa Suomi Rap alkoi puhuttelemaan ihan uudella tavalla. Meillä on siis kotona ollut paljon levyjä ja äitikin on musiikinopettaja. Niin siitä on niinku se musiikki ollut tosi paljon läsnä. Et aika paljon sanotaan siitä, että vaikka nykyään kun puhutaan lukutaidosta, että pitää olla lapsella niinku kirjoja ympärillä, niin mulla on tapahtunut sama musiikissa. Et paljon ollut levyjä ja kannustettu musiikki. Ja sitten yläkoulussa niin soittokoe oli ja kysyin silloin musiikinopettaja, että saanko mä räpätä SMC Hood Ratsia. Kavereiden kanssa tehtiin se ja siitä se sitten lähti. Mä oon itse käynyt Helsingin saksalaista koulua, peruskoulua Helsingissä ja siellä oli sitten musakilpailut ja sitten me päädyttiin loppupeleissä sitten räppäämään sinne, kun musaopettaja niin kannusti siihen. Sieltä se on lähtenyt. Mutta sä oot Helsinki lähtönyt? Joo. Okei. Minkälainen se Helsingissä oli tää musaskene? Lähtikö se siellä millä tavalla? Miten se on tavallaan, kun sä lähdit sieltä tekemään sitä musiikkia, niin minkälainen se skene oli siellä, nyt sä oot tullut tänne, mikä se on täällä ollut? No aika paljonhan se on kehittynyt siinä mielessä se oma musiikin teko, että kun se lähti silloin siellä Helsingissä, niin ne oli yläkoulussa ne musakilpailut, sit kun mä menin lukioon, niin mä olin sillain pari-kolme vuotta, että se vähän niin kuin jäi, että mä pelasin korista ja siinä urheillessahan se meni se aika. Ja sen jälkeen mä muistan, että oli lukiossa, niin siellä oli yksi Stigi-niminen kaveri. Ja urbaani legenda koko kaveri nykyään, terveisiä vaan Stigille. Niin se oli sillä, että joo, että mä kuulin, että sä oot jossain koulun musakilpailussa joskus se räpännyt. Tuutko sä meidän klikkiin, että oli se 6-0 ja mä sanoin, että no kyllä mä voin lähteä. Siitä se lähti, että oli sellainen Maunulassa, meillä oli oma tällainen räppiporukka siinä ja aloin sitten serkunkaan, joka oli tullut Amerikasta, niin senkaan vääntää. Teikö sä enkuksi niitä biisejä sit? Ei sentään. Mä en ole vielä kuullut niitä, niin En ole enkuksi ikinä vääntänyt, vaikka on kyllä moni sanonut, että voisin tehdä, mutta ehkä se on itse, että tietää oman aksentin, niin se oli sellainen cheek where I'm from -tyylinen, jos olet ikinä kuullut, että mutta joo, senkaan aloin vääntää ja sehän lähti ihan siitä, että oli joku live-mikki ja mä pidin sitä näin kädessä ja laitettiin huopa vaan päälle, että ääni pysyi eristettynä. Ja siinä sain harjoiteltua, SoundCloudiin tuli laitettua tavaraa. Ja niin, oikeastaan täällähän se on mennyt, on paljon ehkä enemmän Rovaniemellä, mikä on mun mielestä ollut tosi iso juttu, ollut se yhtenäisyys, että aika paljon sillä tuetaan toisiin ja annetaan kontakteja, varsinkin tällainen kulttuuripiiriset. Onko sä päässyt sisälle näihin musiikkipiireihin tästä hyvin? No kyllä mä koen, että ihan jees. Aika paljon, nythän mä oon sellaisessa kuin Ale ry:ssä, eli Arctic Live Entertainment, sieltä saa esimerkiksi just PA:ta ja mikkejä, miksaajia, järjestetään tapahtumia, niin on siinä aika paljon tullut nähtyä ja koettua. Mua kiinnosti, sä mainittit, että sun vanhemmat, siis äiti oli musiikkiopettaja, näinkö? Mutta kuitenkin, että onko sä ollut kuinka paljon jossain niinku musiikkiopistossa tai silleen opiskelusta musiikkia, vai onko se ollut semmoinen, että sä oot niinku itse lähtenyt kokeilemaan ja sitten kokeilun kautta se on vaan sit kehittynyt? Millä tavalla sä lähtenyt siihen? Just näin, että ei mitään musaopista. Että mulla on pikkusisko ja isoveli ja ne on taas käynyt, että pikkusisko on ollut esimerkiksi Sibelius-lukiossa ja isoveli Popiats-konsalla, että ne oli enemmän ne niinku musiikki-ihmiset tai lapset meidän perheessä. Mulla oli enemmän se urheilu se mun juttu. Mutta kai se oli sitten, kun tuli JVG mustaa kultaa ja urheilijatkin pystyi alkaa tekemään räppiä, niin se teki ison vaikutuksen. Et löys sillä lailla. Niin. Sä et lähtenyt kuitenkaan urheilua sit pidemmälle. Tai onko se edelleen osa sun elämää? On nyt tietenkin ihan tällainen lähiaikoina tämä musa on ehkä vähän sillä vakavoitunut. Mutta sitten, voin mä tässä nyt pari kesää täällä pelannut vaikka jenkkifudista Nordmanin peleissä. Shout out sinne. Menkää kattoo Suskalle pelejä. Paljon liput siellä. Paljonkohan on? Ei ne kai paljon. Sanoit tuntee Gältsy, niin saa alennusta. Gältsy suositteli. Jep, pitää laittaa joku promokoodi tuohon. Kyllä, laittaa screenille. Laittaa sun sähköposti, laittaa sinne viestiä. Jep, kauserit on myynnissä nyt. Ei, mutta sekin on ollut hauska, että siellä sitten on taas tutustunut uusia ihmisiä. Et
täällä kun mä tulin sitten tänne opiskelemaan, niin sitten niin on saanut sen yliopistokuplan ulkopuolelta tuttuja. Ja sielläkin on sitten jengi auttanut musan kanssa, että tulee keikoille ja näin. Missä sä opiskelet nyt? Itse asiassa mä just valmistuin viime keväänä Lapin yliopistosta luokanopettajaksi ja erityisluokan opettajaksi. Nyt mä oon täällä opettajana kaupungin ulkopuolelle, ei mainita kouluun, mutta ehkä joku tietäjä tulee tai oppilas tulee vielä kommentoimaan. Saa nähdä. Soittaa tätä sitten luokan sieltä isolta screeniltä tätä podcast-jaksoa. Kyllä se on pakko näyttää pikkuklippit, mutta terveisiä omalle luokalle. Ollut kyllä tosi mukava eka vuosi. Okei. Miten ne on ottanut sen, että sä teet musiikkia? Tietääkö ne, että sä teet musiikkia, vai onko se vielä, piilotatko sitä? Ei sitä kannata piilotella. Kyllä ne tietää, ja ei siinä, en mä omia biisejä siellä soita, mutta ainakin mitä nyt oli, yksi pari oppilasta oli sillä, että voidaanko katsoa Euroviisujen näitä, että ketkä nyt on tänä vuonna esiintymässä. Sitten ne sanoi, että munkin pitää sinne osallistua, mutta katsotaan ehkä joku päivä. Oota pari vuotta. Oishan se nyt aika kova. Euroviisujen käyttö. Kyllä mä näen sen vision tässä. Siinä on. Jep. Sitten kyllä tässä on myös se, että kun on Rovaniemi nyt niin vahvasti tässä. Oliko ottaa, jos pääsit Euroviisuihin, niin olisiko se Gältsy Rovaniemeltä vai Gältsy Helsingistä? Toi on kyllä paha. Varmaan Rovaniemeltä, jos mä täällä asuet. Niin, no joo, se oli ihan totta. Että kyllä aika sillain, kyllä tänne on aika hyvin sillain kotiutunut. On niin mukavaa porukkaa ja just vaikka musiikki, niin paljon ihmisiä, ketkä jeesaa ja on tosi avoimia. Okay. Onko yliopistolta sitten tullut, sä sanoit, että sieltä on tullut paljon tavallaan auttanut musiikin kanssa ja sieltä on saanut niitä yhteyksiä. Onko se ollut niin kuin yliopiston kautta? Miten sä oot lähtenyt siellä? No ihan ekaksi, kun mä tänne tulin, niin on sehän kuin Transcendent ry. Mä en tiedä, ootko kuullut. Se on katukulttuuriyhdistys, shout out Transcendent. Niin siellä on tanssia, graffittia, räppiä, just tällainen katukulttuureita ja tosi matalan kynnyksen toimintaa. Ja ihan siis, tää on ihan niinku sattumus, että ajattelin, että mitäköhän tästä musasta tulee, kun tänne muuta, että olin tyyliin vielä ehkä 3 biisiä oli Spotifyssa. Ja sitten mun Dassin asunnon kämppis niin on tällä hetkellä Transcendentin puheenjohtaja. Otso. Niin mä olin sillä, että juteltiin, näin tutustuttiin ja tyyli ekana aamuna se oli sitten sillä, että joo, että meillä on tällainen katukulttuuriyhdistys, että tuu sinne, täällä voi räppää. Ja sitä kautta sitten pääsin Mondelle äänittelee ekaksi ja sitten mä aloin tutustua myös niihin luokanopettajaopiskelijoihin ja siellä on tollainen musiikin sivuaine, missä on siellä 25 opintopistettä musaa, niin se on ihan siis perhanan taitavia muusikoita. Ja päästiin sitä kautta sitten yliopiston studiolle. Piti käydä kysyä nöyränä silloin yliopisto-opettaja Vesa Tuiskun lupa, että saadaanko tulla studiolle äänittelemään ja tekemään. Ja sitä kautta sitten myös sinne pääsi. Joudutteko vakuuttelemaan sitä yhtään? No, me ei tulla vaan perseilemään. Meillä on tässä ihan idea takana. No kyllä se sitten loppupeleissä meni sillä, että mä sain, tämäkin on pitkä tarina, että miten sitten sinne yliopiston studiolle päätyi. Että mä olin ollut siinä Transcendentissa ja sitten tuli korona just. Ja korona-aika meni ja koko ajan vähän sillain teki, mutta ei mitään julkaissut. Että oli tullut yksit albumitavaraa ja se on sielläkin hyviä klassikkobiisejä, mutta mikä se albumin nimi oli? Keskivertolevy. Siellä on esimerkiksi just sen silloin Transcendentissa vieläkin vaikuttaa, kun Matka Matti, niin sen kanssa on virtahepo olohuoneessa, niin se on vieläkin settilistassa, että se on ihan se gettoklassikko. Ja niin mä aika sillain pahasti sairastuin sitten sen koronan jälkeen, että mulle meni joku bakteeri vereen ja olin LKS:ssä monta päivää, että sain antibioottia suoneen ja sitten siinä mä päätin, että jos jonkun jutun mä haluan tehdä nyt hyvin, että mä olin sinä kesänä tehnyt paljon demoja, että mä hoidan tämän kunnian loppuun. Ja sitten sitä kautta mietin, että missä on paras studio Rovaniemellä, niin se on ehdottomasti yliopistolla. Ja sitten käytiin kysyä Vesalta luvat ja oli kaveri, joka osasi käyttää noita ja oli just käynyt musan sivuaineen. Sitten me mentiin sinne ja koko syksy äänitettiin levyä ja ehkä opinnot vähän sillai meni siinä sivussa, että se oli ykkösprioriteetti se levyn teko ja siitä tuli ihan hyvä ja sitten se oli sen verran hyvää tavaraa, että sitten se Vesa otti se ihan sillä, että se haastatteli ja teki arviot ja sain siitä opintopisteet.
Ja siinä esimerkiksi sillä levyllä fiittaa sellainen räppäri kuin Bala, ja se on täällä ihan sen Mistä sä tuut -dokumentista tuttu Yleltä. Niin se tuli sinne räppäämään mukaan. Sitä kautta sitten tutustui myös näihin vanhempiin tekijöihin Rovaniemellä sen Balan kautta. Ja sitten ja nyt sitten tietenkin ympyrä sulkeutuu, kun Vesahan soittaa nykyään mun livebändissä koskettimia. Kai se sillä, että ei tarvinnut ehkä sitten vakuutella sen enempää. Musa puhuu puolestaan. Oliko se siinä vaiheessa, kun sä lähdit nauhoittaa, niin tehnyt sen musiikin sivu aina? Kuinka paljon sä tiesit siinä vaiheessa musiikista, vai oliko sulla vaan just niitä demoja tehtynä ja sä lähdit sillä pohjalla? No sillä pohjalla, että itse jotenkin aina, kun tekee vaikka tuottajien kanssa yhdessä musiikkia, niin siinähän näkee, että miten se niinku tekniikka toimii. Niin oli sillä lailla, että mitä mä teen studiolla. Se on jännä just vaikka nähdä, että osa artisteistahan ei yhtään tiedä. Että ne vaan osaa räpätä ja niille laitetaan kaikki valmiiksi, mutta itse osaa sitä kautta. Että on aina ollut kuitenkin sellainen, että haluan tietää, miten joku asia toimii, jos sen sitä osaa tehdä. Onko sä tehnyt sun omia biittejä tai niitä taustamusiikkia? En oo. Tällä hetkellä mä teen Ruokamon Mikon kanssa, joka on silloin oma studio täällä. Ja sitten sellaisen kuin Edun EDK:n kanssa, kehen mä tutustuin sitten lukiossa, kun se taas kuuli, että mä teen räppiä. Se meni vähän sillä, että me tutustuttiin sillä, että se oli se joku superabityyli, että viiteen vuoteen lukiossa. Mä olin just itse sillä, että halusin tutustua porukkaan ja olla reilu, että menin juttelemaan, että hei, mä Olli, että miten menee. Ja sitten se vähän niin kuin, että sillä ei ollut vaikka ruotsin kirjoja silloin kursseilla. Ja mä annoin oman kirjan sille, että näytän läksyt. Ja Eduhan sitten nyt onkin tosi meritoitunut rap-tuottaja. Että se on tehnyt Kledokselle ja Kubelle. Ja taitaa olla monta platinalevyä jo seinällä. Niin, se kaikki lähti siitä, että vähän siitä höpöteltiin. Ja se on pitkälti auttanut mua tämän alkuvaiheen. Että tehnyt biittejä. Ja auttanut siinä sitten. Joo. Okei. Mutta kuinka paljon sä oot ollut siinä sitten? Sä oot räpännyt, totta kai sä oot tehnyt lyriikat varmasti niin sit itse. Kuinka paljon sä oot ollut niin mukana sit siinä biittien tekemisessä tai suunnittelussa, tai kuinka paljon niin sun oma on ollut siinä sitten? Totta kai se panos on ollut iso. Edun kanssa varsinkin, niin sehän oli sitä, että me yhdessä tehtiin. Että oli joku kerhotila tai studiotila, ja aina mentiin sitten tekemään yhdessä, ja mä kerroin, että vähän minkälaista, ja missä kaikkien vahvuudet on. Ja nyt Mikon kanssa tekee, niin yhdessä tehdään ja annan paljon referenssibiisejä, että tämän tyylistä olisi kiva tehdä. Ja tuottajatkin on erilaisia. Et Mikko varmaan enemmän tykkää tehdä pimeydessä tuolla jossain omassa studiossa ja Edun kanssa sitten on kiva tehdä sillä yhdessä. Ja näin, kyllä sitä siinähän sitä sitten oppii, että miten vaikka FL Studio toimii tai miten niitä biittejä tehdään. Joo. Jos sun pitäisi kuvailla sun musiikkia vähän, mitä sä sanoisit? Miten sä kuvailisit sitä? Joo, no tää on kyllä legendaarinen, että tätä on sillä lailla, että moni sanoo, että pitää opetella joku hissipuheet, minkälaista se on, mutta mä sanoin, että se on sellaista helposti kuunneltavaa, joka antaa energiaa päivää. Hyvän mielen räppiä, joka pojan räppiä voi myös sanoa, että ei ole mitään sellaista. Yritän sillä kuitenkin vähän samaistuttaa, mutta mistä itse tykkää musiikissa, että siinä on myös se, että siitä saa jotain sellaista energiaa tai voimaa. Mihin sä tuot siihen sitä inspiraatiota, mistä sä löydät tavallaan sitä ideoita niihin biiseihin? Sä sanoit, että sä tykkäät tavallaan, tai että se pitäisi olla vähän niin kuin jokaiselle kuunneltavaa ja että se on sitä mukavaa, vähän ehkä hyvä temposta tämmöistä. Niin onko se, että sä otat sun elämästä jotain, että hei, nyt on hyvä fiilis, minkälaisen biisin teenpä tämmöisen? Vai missä tuot vähän inspiraatiota niihin? Sekin aina vähän riippuu, että mistä se tulee sit se idea tai biisin aihe. Mutta yleensä se on just joku, että kavereiden kanssa on jutellut tai jollain kaverilla on joku hyvä story ja sitten kertoo sen kaverin tarina vähän sen biisin kautta. Myös omasta elämästä, mutta ei ole sellaista päiväkirjaräppiä. Joo. Et sitä en tee, että on otteita sillä, että tänään tein näin ja kävin aamukakalla. Ei sentään. Mutta on siellä jotain niinku paloja ja sitten tietenkin se artistius on vähän sitä, että sä väännät jonkun oman asian, sellaiset itsestäsi jonkun aika sillä äärimmilleen, että en mä nyt todellakaan aina ole energinen tai ole se hyvän tuulinen, että välillä joku hyvän biisin saattanut tehdäkin vähän ärtyneenä tai aloittanut, että se aina vähän riippuu. Joo. Miten sä lähdit räppiin? Minkä takia on monta eri musiikin genreä, minkä takia just rap, mikä puhutteli siinä? Niin, toi on hyvä kysymys, kun aika paljonhan on kuunnellut
erilaista musiikkia, käynyt vaikka Tuskassa festareilla ja näin, että on tosi laaja se, mistä diggailee, mutta ehkä se jotenkin, kun se Suomi-rap silloin oli joskus 2010, kun tuli kaikki SMC ja JVG, niin se vaan niin isosti kolahti sillain. Kaikki oli jotenkin, se oli jotenkin niin siisti juttu. Ja ehkä sitten siihen soittokokeeseen nyt pitää myöntää, että siihen, ettei ehkä jaksanut sit opetella mitään kitaran soittoa tai kellopelillä mitään, vaan että niinku, et sit halus vaan niinku räpätä sen. Ja se oli kiva, että ehkä se näki se musaopettaja sen bluffin, mutta antoi sen tehdä, niin se oli tosi mukava, että se on sitten kantanut hedelmää pitkälle. Tuntuuko se rap sun musiikkilajilta siinä sitten? Joo, kyllähän se tuntui, ja sitten tietenkin kun Itä-Helsingistä on kotoisin ja korista pelannut, niin se on niin vahvasti kulkenut se rap sillain koko ajan sen koriksen kanssa, että on aika iso kulttuurillinen vaikutus. Uskon varmasti. Et muista, että mitä meillä joskus ihan pieninä alakoululaisin, niin sellaisen räppärin kuin Steen 1-biisit meni Bluetooth-kännyköissä pelaajalta pelaajalle, ja ne lyriikat oli ehkä vähän sellaisia, että nyt jälkikäteen mietittynä, niin aika raju setti. Kuunnellut ihan innoissaan. Et ole sun oppilaalle soittanut? En ole sentään Steen 1, mutta kyllä on hyvä jotain klassikoita, kun eihän ne sit kaikki aina tiedä. Ne ei ole kaikki Itä-Helsingistä, ne ei ole ihan siinä sitten. Ei, mutta kyllä itse haluan, että jotkut puhuu, että vaikka räppii, kun se on niin kulttuurina sellainen alakulttuuri, että sitä ei missään nimessä pitäisi koulussa soittaa, mutta itse kyllä haluan tuoda sitä, että tällaistakin on tehty. Ja se on osa musiikkia, se on osa sitä kulttuuria, mikä siinä on. On se varmasti tosi tärkeä. Onko oppilaat tykännyt? On tykännyt, ja se on sitten hauska, että kyllä niitä vähän hymyilyttää, jos sieltä tulee jotain. Ei siis tietenkään mitään, mikä ei sovi kouluun, mutta kyllä kuitenkin kun yläkoululaisten kanssa on tekemisissä, niin kyllä se on hyvä vähän soittaa sellaista. Kyllä ne ymmärtää jo. Joo, totta kai. Kuulee paljon pahempaa. Kuulee. Ja se, että kyllähän ne niinku itse tykkää räpistä suurin osa, niin sit se on kiva sillä, että no, mä olin teidän ikäinen, niin oli tällaista. Mikä sut erottaa muista suomiräppäreistä? Toi jotain semmoista. No, itse yritän olla sit lavalla tosi energinen, ja sitten on kuitenkin sehän pieni juusto ja pilke silmäkulmassa. Et en mä tiedä, suomiräppäreitä on niin paljon, että ehkä se on vaan se artistinimi, että ei kellään muulla ole. Mut se vähän riippuu tietenkin, että minkälaista räppiä hakee. Ja mikä se fiilis on aina, kun lähtee tekemään. Että aika paljonhan niin kuin on sillain saman kuulosta ja ideat on käytetty kertaalleen tai kahdesti jo. Mutta en mä tiedä. Itse ajattelen, että ehkä se salaisuus on siinä, että tekee sellaista kuin mä teen ja sehän erottaa sen. Niin kuin itsessäänhän yksilö eroaa muista jo. Silloin. Totta kai. Minkälaiset sun livekeikat on? Sä mainittit, että niissä voisi olla vähän semmoista lisää energiaa. No ainakin itse niihin panostetaan paljon, että meillä on bändi. Siinä soittaa kitaristi DJ ja sitten Vesa on koskettimissa. Mainittakoon nyt, että Seitsemänvuori-niminen artisti on kitarassa ja sitten on DJ-nä Hermostoteles. Niin niiden kanssa väännetään ja kyllä se on aina sellaista, että jokainen keikka otetaan ihan tosissaan. Että treenataan ja annetaan kaikkemme. Se on se, että ihmiset voi lähteä hyvällä fiiliksellä sieltä. Ja nykyäänhän se on tietenkin, kuitenkin onhan räppikin viihdettä ja livekeikat on viihdettä, niin hirveä kilpailuhan siitä on. Totta kai. Sillä että itse ajattelin, että jos se asiakas maksaa sen 5 tai kaveri, niin sit pitää antaa kaikkensa. Että se on se 5 arvoinen. Ihan hyvin ne voisi jäädä kotiin katsoa Netflixiäkin. Totta kai. Missä kaikki osat keikkailun nyt? No nyt meillä on ollut pieni keikkatauko, mutta me ollaan olisiko ollut viimeisin keikka uutena vuotena Puniksessa, Punapippuri. Sitten Rovaniemellä on aika lailla melkein kaikki paikat koluttu, missä voi keikkoja olla. Sitten kesällä me oltiin Posiolla, Sodankylässä, Helsingissäkin ollaan käyty. Ja ehkä nyt yrittää vaan kasvattaa sitä musiikkia yleisöä vielä enemmän, että pääsisi sitten muille paikkakunnille. Totta kai. Helsingissä on ollut hyvät keikat ja myös Rovaniemellä. Ja nythän meillä on, mä en tiedä milloin tämä jakso tulee ulos, mutta meillä on nyt
ensi perjantaina Dooriksessa opiskelijatapahtumakeikka, missä me sitten lämpätään Stepaa. Niin se tulee olemaan varmaan aika kova. Et siellä on varmasti yleisö paikalla ja hyvissä, että on helppo sit viihdyttää. Et siihenkin ollaan kyllä treenattu. Se on siistiä. Sä oot kuitenkin päässyt kiertämään muissa. Se ei ole vaan ollut Rovaniemellä. Sä oot päässyt muuten niin kuin Helsinkiin ja sä mainittit muita tavallaan kaupunkeja muutenkin. On se aika siistiä, että sä oot päässyt keikkailemaan jo. On se joo. Kyllä mä ihan siis, ja ainoa paikka, missä on kysytty nimmari on ollut Posion muikkumarkkinat, ja siellä joku tuli äiti lapsensa kanssa kysymään, että ollaan kuunneltu YouTubesta, että saataisiko nimmarit. Muualla ei ole sitten kukaan vielä kysynyt. Tai to be fair, tuolla on nyt Soundpaneelissa sun nimmari tällä hetkellä. Se on totta. Se on täällä kysytty. Se on kahdesti on kysytty sun nimmaria. Jep. Mutta on sitä sillä itse siis tykkään keikkailla. Mun mielestä se on ehkä se paras osuus. Myös sen luomisen ohessa, että varmasti saa keikkailla. Vaikka se tietenkin välillä on vähän raskasta, kun siis täältä kun lähdetään ajaa Helsinkiin ja yksi keikka Helsingissä ja ajetaan takaisin, niin on se vähän maanantaina töihin lähtö, tuntuu vähän ikävältä. Jos on viikonlopun ollut kuninkaana keikalla, niin sitten se, että lähdet taas normaaliin arkeen, niin saattaa ehkä vähän. On siinä väsynytkin totta kai siinä, kun raahaa kaikkea mun kuvitella. Se on just näin, mutta se on siitä, kyllä, mutta siitä tykkää, niin mikä siinä. Totta kai. Onko sulla jotain viestiä, mitä sä yrität näillä sun biiseillä tuoda? Yritätkö sä semmoista yleistä hyvää mieltä vai mitä sä yrität näillä viestiä? Ei ole sellaista yhtä tiettyä punaista lankaa, että vaikka et keksis aina pyörän, tai sillä että samaa pyörää vaan pyöräiliset olisi sillä että olisi yksi tietty teema, että tee aina parhaasta, tai ole sellainen kuin olet, vaan se on ehkä vähän niin kuin, se on sellainen yhdistelmä kaikesta, että ei ole sillä että kuitenkin, että se kuuntelija viihtyisi sen musiikin parissa, saisi jonkun tunteen siitä, niin sehän olisi tärkeä juttu, että ei ole kuitenkaan yhtä mitään viestiä, mutta onko se jotain teemoja, minkä ympärillä sä oot pyörinyt vai onko se ollut vähän fiilispohjalta, sä oot lähtenyt tekemään? No nyt on ollut vähän sellaista juustosempaa rakkausbiisiä ja sitten ollaan Valtenkaan julkaistiin yhteis-EP ja paljon biisejä, niin se oli sitten enemmän sellaista räppijuttuja, että mitä se meni jotenkin, että voittajat ei selittele ja selittelijät ei voita tyylinen, että tullaan mahdollisimman isosti ja rotsi auki. Ja se on ollut aika sillain hauskanpito, että aika paljon vielä testannut, että mikä uppoo mihinkin. Mutta ehkä se on just se energia voisi olla sellainen hyvä. Sä oot hyvän energian lavalle ja hyvän energian biiseissä. Se on. Että on se varmaan mielekkäämpää kuuntelijalle, tai jos itse mieti, että kun sä laitat biisin aamulla soimaan, kun juot aamukahvia, että se vähän loisi hyvää fiilistä, mutta jotkut voi tykkää slovareistakin aamulla. Totta kai. Vähän, mikä oma fiilis on muutenkin kuunnella. Mä itsekin, että kuuntelee vähän biisiä sen mukaan, että mikälainen olo on, että joskus on semmoinen, että haluaa vähän tehdä jotain semmoista kovempaa tavallaan, semmoista niinku, että enemmän biittiä, vähän nopeampi temposta ja tämmöistä mukavampaa, sitten joskus vähän semmoinen, että okei, no ehkä vähän hitaampaa ja tämmöistä, että vähän niin kuuntelenkin näkökulmasta, että mitä sit hakee. Mutta se on mielenkiintoista artistina, että sä pysyt siinä, että sä tuot sitä niin kuin hyvää oloa. Sä yrität just pyöriä sen vähän niin kuin, mun mielestä mä näen sen vähän sun niin, näiden biisien teemana tietyllä tavalla. Sä tuot semmoista hyvää oloa ihmisille. Se ei ole mikään, että tavallaan, musta tämmöisissä maailmantilanteissa niin ihmiset ehkä tarvii vähän semmoista, tiedäkö, hyvää oloa, eikä vaan sitä, että nyt pyöritään uutisissa ja kaikkea mitä pahaa tapahtuu. Että niinpä. Mun mielestä se on yksi tosi tärkeä asia, mitä sä tuot sun musiikilla. No se on kiva kuulla. Hyvä, että on jossain onnistunut. Totta kai, ilman muuta. Monissa asioissa, tää on vaan yksi niistä. Kun sä teet sun biisejä, onko sä ottanut mitään vaikutteita muilta räppäreiltä, muilta artisteilta? Onko sulla mitään tämmöisiä idoleita, esikuvia? Onhan niitä, ja sehän on aika yleinen niin kuin sanonta, että sä otat just joku, vaikka kun bändin perustaa tai alkaa itse tekee artistina, että sä otat sieltä täältä niin kuin vaikka lyöt 5 sun lempibändiä tai artistia yhteen ja siinä on niin kuin sun soundi. Mutta en mä ehkä niin kuin soundillisesti ole niin yrittänyt hakea tiettyä, mutta ainakin isoimmat itselleni on ollut silloin nuorempana Gazellit, tosi iso. Sitten oli JVG, Rudolf ja Karrikoira. Se on hauskaa, että nämä on kaikki tällaisia suomi-rap-bändejä eikä soloartisteja. Joo. Ruger Hauer, just missä oli Pyhimys ja Paperitee ja Tommy Shock. Niin ne on kyllä ollut sillain tällä hetkellä. Pyhimyksen jutut on mielenkiintoisia biisit. Mutta siinähän on, ja noi
oikeastaan kaikki, mitä noitakin artisteja yhdistää, on mun mielestä se, niin kuin, että aika samaistuttava ja sellaista hyvän fiiliksen musiikkia. Miettii jotain Gazelleita ja Rudolfia. Ne ei hirveästi laula semmoista surullista. Aika upbeat. On. No ehkä ne oli sillä isoimmat. Et se on sillain. Tietenkin nyt on tullut matkan varrella paljon muitakin bändejä ja artisteja räpissä. Räpin ulkopuolella sellainen tosi iso bändi, mitä tykkäsin kuunnella ja tykkään vieläkin on One Morning Left, mutta nyt ne taisi mennä telakalle se UMK-skandaalin takia, mutta pakko antaa kuitenkin sen verran heille, että hyvää musiikkia tekivät. Ja tykkäsin paljon kuunnella. Että se oli taas niin sellaista rajoja rikkovaa, että itse sitten ehkä siinä mielessä on inspiroinut, että miksei voisi räppärinä tehdä vaikka vähän jollain eri tavalla, laittaa jotain kasarisyntikkaa tai hyvää tempoa sinne meininkiin. Ja nythän uusia biisejä, kun tulee varmaan kesän aikana tai kesän jälkeen, niin sittenhän sieltä sen kuulee, että mitä kaikkea on kuunnellut. Kuka olisi semmoinen tyyppi, että jos sä saisit niin mukaan tekemään biisiä, niin sä heti ottaisit? No niitähän on kyllä paljon. Lista on, koska arvojärjestykseen. Koska mullehan sillain olisi jo siistiä, että pääsis vaikka jonkun kanssa tekemään biisi yhdessä, vaikka se ei olisi niin kuin oma biisi. Vai että olisi kiva vaikka mennä tekemään jollekin toiselle biisiä. Mutta ei kyllä tule ketään sillain mieleen. Kyllähän jokaisen paikallisen kanssa olisi kiva. Että olisi kiva tehdä joku sehän posse-räppibiisi. Se olisi aivan huikea, että saisi vähän sillain niin kuin erilaista. Erilaista soundia, erilaista ideaa. Että aika nyt mitä on seurannut somessa, niin nythän on paljon tullut tällaisia niin kuin räppiposseja takaisin. Ja tiedät, mistä puhun, niin mun mielestä nyt olisi sellainen, niin kuin, että tämä Rovaniemen tai Lapin oma räppiposse, niin se voisi olla ihan hyvä juttu mun mielestä. Vähän niin kuin availisi ovia sitten. Sun pitää lähteä kasaan semmoista. Niin. Nyt on vaan aika kortilla sillä, että se on soolomusan takia, mutta sehän olisi kyllä tosi hieno juttu. Että onhan tää nyt tullut sit kuitenkin sitä bändimeininkiä. Mut joo, sehän olisi hieno, joku posse-biisi. Ois. Vanhat ja uudet ja tuntemattomat ja tunnetut kaikki yhdessä, niin se olisi siisti juttu. Ois. Suunnittele tätä, jos joskus saa tulos, jos joskus saa tehtyä. Jep. Nyt sit kun aikaa on vähän enemmän ja mahdollisuuksia. Jep, olisi kyllä tosi siistiä. Mulla tulee pakostikin mieleen, siis Sara Siipola, kun teki näitä biisejä, missä siellä oli niin yli 500 ihmistä niin kuorossa melkein laullut niitä jotain niin laineja niihin sen biiseihin. Oletko miettinyt, että ottaisitte ihan siis normaalia rovaniemeläisiä johonkin biisiin silleen, että sulla olisi takana semmoinen 100 ihmistä tekemässä laulamassa jotain vokaaleja samalla kun sä räppäät siihen jotain. Onko koskaan harkinnut tämmöistä? Tää nyt tuli biisi idea. Ei tarvi sanoa, että oli mun idea sit siellä captioneissa, mutta Ei ole kyllä tullut. Joskus mä oon jotain lapsikuoroa ehkä miettinyt johonkin biisiin, että sehän olisi hieno. Mutta ei ole muuten tullut. Toi oli hyvä idea. Ehkä mä otan käyttöön. Ota. Kehitä tämmöinen biisi. Mä oon heti ekana hakemassa ne vokaaleihin. Tai sit se on just, että ollut vaikka täällä jossain tekee soundcheckia keskellä päivää baarissa, niin siellä on ammattilaiset istumassa ja juomassa niin sanotusti aamukahvissa. Kuunnellut, että sieltä räppi pauhaa kaijereista, niin mitä paskaa tää. Mikäköhän se olisi se reaktio, kun lähtisi pyytää. Varmaan osa innostuisi. Varmaan. Jep. Ja kyllähän niitä löytyy paljon. Onhan tähänkin musaluokkia ja kaikkea. Kyllähän ihmisistä varmasti löytyy into. Joo. Lähtee ihan varmasti. Millä tavalla sun mielestä on muuttunut se sun tavallaan musiikin teko? Onko sulla joskus ollut, että sulla on vähän erilainen tyyli siinä musiikissa ja nyt millä tavalla se on tavallaan ajan kanssa sitten mennyt erilaiseksi? No, onhan se paljonkin muuttunut. Et silloin kun SoundCloudin tekijä just silloin sen serkun kanssa, niin itse oli tosi tärkeä siihen, että mä haluan jotenkin sellaisista niin kuin edetä historiallisesti omalla tavalla, että et mun pitää handlaa tällainen boom bap, eli et siitä mä tykkäsin tosi paljon, tykkään ihan kaikesta räpistä, niin että oli se, että tuli Suomeen se ensimmäinen trap-aalto ja moni mun ikäinen aloitti just sillä niin kuin trapilla, niin itse taas ajattelin, että mä haluan kunnon old schoolia, boom bapit ja sit räpätään siellä Roihuvuoressa viltin alla ja siitä se lähti ja sittenhän se on kehittynyt ja sit kun Edu on ollut just tämän trap-tuottaja, saanut ehkä enemmän trap-biittejä. Nyt sitten on taas Mikon kanssa enemmän, että viedään vähän popimpaa ja sellaiseen niin kuin vielä ehkä sillain isommalle yleisölle se homma.
Ja nyt on alkanut esimerkiksi laulutunteja ottamaan räppärinä, niin nyt voi jo vähän laulaakin kertosäkeissä. Se on ehkä mikä jakaa mielipiteet. Jotkut voisivat niin vähän kysyä, että tarviko räppäri laulutunteja, mutta onhan sekin niin oikein tärkeä juttu. Se ei ole vaan sanojen heittämistä. Joo, kyllähän se on, että jos mä olisin itse kuunnellut tätä podcastia 5 vuotta sitten, kun olisi tehnyt sitä boom bappia, niin olisi ehkä vähän ollut se, että voi. Ei, mutta se on ihan kiva tuoda oman repertuaariin pientä uutta. Että totta kai, kun musiikkia tekee, niin kyllähän se kehittyy jossain vaiheessa, niin kuin itselläkin. Mihin suuntaan sä näet, että se ehkä lähtee menemään tästä? Että jos on alkanut vähän sieltä niin kuin trapilta ja sitten se on nyt menossa poppiin, niin mihin sä näet, tiedätkö mihin se olisi tästä menossa? En kyllä osaa yhtään sanoa. Sehän on just se, että sehän on kiva siinä mielessä, että on se taiteellinen vapaus, että mikä sitten tuntuu sillain hyvältä. Ja se on tärkeää myös niin kuin ehkä varmaan nuoria kuuntelijoita on, että testaa rohkeasti erilaista ja mikä sitten tuntuu ja on se paras juttu. Että sehän on se, mun mielestä se siistiä ja kuuntelee mitä tahansa muutakin artistia, niin onhan siellä ihan hirveästi sitä pohjatyöt tehtynä, että mikään ei tule sillä ilmaiseksi. Ei tietenkään. Ei, ja se totta kai veikkaa, että se vaikka miettii gaselleita, niin että nythän ne tekee Ellinooran kanssa Perävalot-biisi, mutta mulla on niiden eka EP tuossa autossa, niin se oli ihan kunnon sellaista, että kaljet kouraa ja skeittaamaan. Että ihan, että silloin se vaan kehittyy. Ja joo. Varmaan sama, missä itse ihmisenä kasvan, niin se musiikki kasvaa siinä vieressä. Näetkö se, onko sulla jotain semmoisia musiikin niin osa-alueita tai tyylejä tai jotain, mitä sä haluaisit joskus kokeilla, mutta sä et ole vielä kokeillut niitä? Eipä ehkä oikeastaan. Joskus mietin sitä, että olisi kiva oppia soittaa jotain. Mennä kitara kädessä ja sillä vähän napit auki johonkin keikalle, mutta ei se, mä annan hyrskin tehdä sit meidän bändissä sen puoleen, että se voi olla napit auki ja soittaa kitaraa. Et ei ehkä ole. Ja se, että no vaikka että nyt oli Medium Arvet-nimisen bändin levyllä mukana ja se on sellaista suomirokkia, punkibibiisiä ja räppäs siinä, niin sehän oli tosi mukava juttu sekin, että pääsi sellaiseen mukaan. Mutta rohkeasti sä oot lähtenyt aina, jos on tullut mieleen kokeilla jotain, niin sit sä oot lähtenyt kokeilemaan. Joo, niinhän se pitää, sittenhän sen tietää, kun se on tehnyt, että miten se uppoo ja aika paljon sit demoja lähettelee kavereille. On pari kaveria Helsingissä, ketkä on ihan sillä alusta asti ollut mukana, Jake ja Tommi. Terveisiä vaan Helsinkiin. Niille mä tosi paljon lähettelen musaa. Ja sitten tää Rovaniemellä on kaksi kaveria, Iikka ja Eetu. Ja Eetu oli meidän kuskina silloin Helsingin keikalla. Ja, ei siitä sen enempää, sitä tarinaa ei tuoda nyt julki. Mutta sellainen tarina on olemassa. On, että joo, se oli hyvä juttu, mutta ei viitti tässä nyt Eetu suolata enempää. Niin niille paljon soita. Ja sitten jos on joku vähän sellainen, että jännittää, että onko tämä liian erilaista, niin sieltä se tulee sillain se rehellinen palaute. Että sekin on tärkeää, että on sellaisia kavereita, ketkä pystyy sanoa, että tämä on tosi hyvä juttu tai tämä on aivan täyttä paskaa. Sekin on mun mielestä sellainen niin kuin tosi tärkeä asia, että ei vaan ole sellainen selkään taputtelu, että onpa hyvä juttu Olli vaan, että äijä sä pystyt parempaan, tiedät sä tee. Paljonko sulla on tullut kommenttia niistä demoista, mitä sä oot lähetellyt niitä ideoita, että tämä nyt on aivan kuraa ja tämä on aivan loistavaa. Minkälaisia sieltä on tullut? Paljonko ideoita ammutaan alas? Ei, no niitähän ei ammuta sillä lailla alas, mutta no okei, kyllä ammutaan, mutta ei näissä uusissa, kun niissä on sellainen twisti, mitä on sitten tulossa. Et tietenkin ymmärrät, että jos on joku puritaanikuuntelija, joka on ollut siellä, että Gältsi on tehnyt niin kovaa räppiä, että niin, ehkä sitten siihen, mutta ei ne ammu. Niiden mielestä on ollut hyvä meininki ainakin. Joo, ja se on ollut sillä ihan kiva kuulla. Vähän erilaista, mutta sitten kuitenkin siinä on se sama ukko räppäämässä ja näin, niin ei se sillä lailla muutu mihinkään. Totta kai. Milloin sulla on seuraavia biisejä tulossa? Sä mainitsit jotain kesästä, nyt mua kiinnostaa tää. Mut kun tähänkään ei ole aikataulu, ja nyt olikin hauska, kun sä kutsuit mut tähän podcastiin, niin olin just sinä viikonloppuna biisileirillä Seinäjoella, ja mut valittiin nyt
tai pääsin osallistumaan sellaiseen artistivarikkoon, joka on tällainen artisteille suunnattu nuorille ja sitä järjestetään Seinäjoella ja etänä ja sitä vetää sellainen kuin Osku Ketola, joka on Elonkerjuun laulaja tällä hetkellä ja ollut paljon tehnyt AETR-töitä levyyhtiöillä ja ollut Warner Musicilla ja sitten siinä on myös valmentajina levyyhtiön pomoa ja Suomen huipputuottajaa ja näin. Ja sinne valittiin 9 artistia ympäri Suomea, että sinne piti hakea ja sitten sinne meni, niin hitto ne oli hyviä. Et mulle harvoin siis Rovaniemellä, kun tehdään yhdessä, niin tunnetaan jo melkein kaikki tekijät, niin ei tule sellaista alemmuuskompleksia, vaikka kenet näkisi täällä. Mutta sinne kun meni ja sitten siellä ne oli niin saatanan taitavia vieläkin. Ja mä olisin, että mä oon ainoa räppäri. Et tuli ihan sellainen, että oi vitsi. Miten ne otti sut vastaan siellä? Hyvin otti ja siis kaikkihan on tosi mukavia. Nythän me ollaan ihan kavereita kaikkea, mutta eka kerran kun siellä just soitettiin jotain omia biisejä ja näin ja sitten voin kertoa tämän podcastin jälkeen, minkälaisia tyyppejä siellä on, niin aivan siis terveisiä vaan kaikille, että on ihan sikataitavaa porukkaa, mutta kyllä siinä vaiheessa vähän alkoi epäilemään itteensä, että onko musta tähän ja mikä on se juttu, mutta biisileiri meni mun mielestä hyvin ja oppi tutustumaan niihin muihin artisteihin ja tekijöihin ja se oli ihan ammattimeininkiä. Oli vähän niin kuin Lapin mies ihmeissä. Ja nimenomaan se, että kun on siellä Helsingissäkin tehnyt, ja se on ollut sitä, että mahdollisimman törkyisesti mennä eteenpäin, niin sitten kun menee tuolla ammattitasolle, niin sitten siinä pitää olla sellainen tietty jotenkin herkkyys siihen hommaan ja laittaa fokus. Niin, mutta nyt kelataan siihen, että milloin se uusi biisi tulee, niin siellä artistivarikossa, niin siellä sitten katsotaan julkaisusuunnitelmat kunnolla ja kaikkia. Varmaan kesällä hiljaisina viikkoina niitä kutsutaan, kun on kaikki festarit ja juhannukset. Ja ehkä joku Spotify-kuraattori on kesälomalla, niin milloin yleensä ei hirveästi julkaista musiikkia Suomessa. Niin voi olla, että ne on niitä viikkoja tai sitten vasta joskus elokuussa. Okei. Jossain siinä kesän elokuun paikkeilla todennäköisesti. Joo, kyllä sitten siinä vaiheessa viimeistään. Onko sulla missä vaiheessa se suunnittelu? Onko sulla jo sitä biittiä siihen? Onko sulla missä vaiheessa se musiikin teko siinä tässä nyt on? Kyllä mulla on tuolla Drive-kansiollinen biisi ottamassa päivänvaloa ja koko ajan niitä tehdään. Et se on vähän, että tapojahan on monenlaisia tehdä. Et ehkä toi on just sellainen niin kuin voisin kuvitella, miten isossa maailmassa tehdään. Että artisti tekee X määrän biisejä ja sitten ne kuunnellaan ja mietitään, mikä näistä on paras ja mitkä tulee kokonaisuuteen ja mitkä ei. Okay. Ja sitten ennenhän täällä on tehnyt sillain niin kuin musiikki yleensä tehdäänkin. Sä teet biisi, julkaiset sen, meet vetää muhjut kavereiden kanssa. Ja sit sä menet tekemään lisää biisejä, vähän fiilistelet siihen, että ei se ole sen kummosempaa. Mutta nyt se on ehkä sillain, noin se menee. Mutta siinä on tietenkin se oma vapaus, että kyllä mä saan julkaista milloin mä haluan musiikkia, mutta hetken kypsyttelee vielä. Ne on vielä siellä Drive-kansiossa. Joo, kyllä ne vielä päivän valoa näkee. Onko sulla jotain sneak peekia niistä? Minkälaista musiikkia siellä on tulossa? Tosi juustosta. Tosi juustosta. Ei nyt oikeasti ihan mitään, tiedätkö, sillain juustoa, mutta erilaista hyvällä tavalla lauluosuuksia ja eroako se paljon siitä, mitä sä oot tähän mennessä tuottanut? No, ei oikeastaan. Ehkä sillain just ne trap-rummut nyt jää vähemmälle ja mennään vähän sillain niinku sellaiseen niinku easyin kuunteluun ja voi laittaa vaan turvavyön kiinni ja äänet täysille ja alkaa kuuntelemaan. Se on kiva. Mökkitiellä. Laitetaan Gältsyn uudet biisit sit soimaan. Joo, ehdottomasti ja tuossa on nyt keikka tulossa, niin kyllähän me siellä muutama uusi biisi testataankin. Okei. Katsotaan, miten se lähtee yleisölle resonoimaan. Siinähän sen tietää, siinähän se välitön palaute tulee. Mä en koskaan ajatellut. On totta, jos sulla on joku uusi biisi, niin sä soitat sen sitten niinku live tavallaan ihmisille siellä live-keikalla ja sit sä oot sieltä. Mä en koskaan ajatellut tuolta. On mielenkiintoinen. Ja onhan sit paljon just sillain, no voi miettiä, että itsellähän on ne kaverit, keille voi soittaa, tai muusikkotutut, tai whatever. Että siellähän soitat niille ja katsot, mitä ne sanoo. Ja kyllä mut itse omahan musiikki, kun kysyit siitä, että osaako soittaa jotain, mulla ei ole mitään teoriapohjaa, mutta niin paljon on kuunnellut, niin kyllähän siinä joku tietynlainen intuitio
tulee siihen, että onko tämä aivan paskaa vai ei. Ja sit itse ajattelen, että se ei ole niin vakavaa, että tekee biisin, jos se on aivan skeidaa, niin sit unohtaa sen, tekee uuden biisin, että ei ne ole mulle niin sillain lapsia. Tätä ei voi millään päästä irti. Ei, vaan välissä on hyvä päästää irti ja sitten on myös taito myös se, että ei vaan niinku hutasen niitä biisejä, vaan sitten keskittyy siihen, kun näkee jossain sen jonkun hyvän jutun ja sitten alkaa sitä työstää. Joo, kuulostaa ihan hyvältä. Joo. Eli sun nyt tulevalla keikalla todennäköisesti saisi vähän sneak peekia siihen, että mitä on ehkä tulossa. Jos ihmiset hurraa ihan hirveästi. Niin. Jos on hirveän hiljasta, niin sitten ei saata tulla enää. Mut niin, sehän on just hyvä, että itse silloin kun opiskelin, niin ajattelin, että se olisi ollut helppo vaan sanoa, että tulla tähän podcastiin ja olla se mun opiskelijoiden, tiedätkö, räppäri, että sä opiskelijan musiikkiin, mutta nyt ei ole niin opiskelijana. Niin. Mutta mä veikkaan, että siellähän yleisö on tosi ottavainen ja niin kuin ne on aina ollutkin, että siellä on jengi kannustaa ja ollut vähän sellaisessa vapputunnelmissa. Niin joo, totta kai. Se on kiva sit. Mutta joo, siellähän se tulee se palaute. Yleensä sen näkee sitten, että kuinka kovaa ne bailut lähtee käyntiin siinä vaiheessa. Veikkaan, että kyllä ne lähtee ihan hyvin. Paljonko se ero, kun sä sanoit, että sulla on kavereita, joille sä soitat niitä biisejä, ihmiset, jotka on siinä musiikkimaailmassa paljon enemmän. Paljon niiden palaute eroaa siitä, mitä sä sit saat tavallaan yleisöltä. Onko siinä hirveä ero, että esimerkiksi joku musiikin ammattilainen sanoo, että tää on aivan hirveän hyvä biisi, ja sit yhtäkkiä sä laitat se Spotifyhin, ja sit kaikki sanoo, että tää on ihan hirveät kuraa. Tapahtuuko tämmöisiä ikinä? Onhan sitä tapahtunut. Mun mielestä hyvät biisit jakaa mielipiteet myös. Et jonkun mielestä tää on aivan, tiedät, se skeidaa, ja sit joku on sillä lailla, että tää on tosi hyvä. Et kyllä voi erota. Mä muistan, se oli vaan mielenkiintoista silloin, kun oli tää Kääriä-keissi silloin Euroviisuissa, kun hän hävisi, ja sitten puhuttiin niistä tuomariäänistä silloin, että he arvioi sitä niin kuin hänen musiikkiaan ja he arvioi sitä niin kuin alaspäin ja sitten Loreni ylöspäin. Ja niin kuin tämä juttu, että miten tavallaan ihmiset, jotka on siinä musiikkimaailmassa, niin onko heillä niin kuin taipumus tavallaan arvostaa tietynlaista musiikkia ja sitten he ei arvosta tietynlaista musiikkia, kun taas yleisö sitten niillä on vähän erilainen se maku. Niin just tämä vähän kiinnostaa, että tuleeko tämmöistä ristiriitaa ikinä. No kyllä, varmasti tulee. Musiikki ei ole kuitenkaan, se on, kuitenkin musiikki on sillai omalla tavallaan, että vaan se, mikä on se tulos, eli vaikka striimimäärät, paljon keikkoja, yleisöä, myyntiin, niin sehän ratkaisee sen, että onko se ammattilainen, mutta sitten se ei ole kuitenkaan urheilua sillä, että et sä voi absoluuttisesti mitata, että tiedätkö, että tämä on parempi jossain, tai sillä että tämä biisi on parempi kuin tämä, kun ei siinä ole mitään sellaista, että vaikka sekuntikellolla katsottaisiin täysin, että kumpi on niin kuin nopeampi tai sillä lailla. Se on paljon subjektiivisempaa, että miten ihminen kokee sitten sen musiikin ja sen biisin. On. Kun niin kuin juoksukilpailussa katsotaan vaan kellosta. Montako sadassa tuli nyt. Mutta silti samaan aikaan, niin siellä katsotaan niitä striimejä ja ehkä sitten sellaiset, voi olla, että sellaiset ammattilaiset sitten kattookin vähän sitä, että onko kuinka suosittu, minkälaisia vaikka, että onko vaikka Lorenin tapauksessa, niin millainen se biisi oli, että Cha-Cha-Chahan on suhteellisen yksinkertainen omalla tavallaan ja tosi nerokas biisi, mutta sitten se, mikä oliko se Tattoo vai mikä? Joo. Niin, joku tämmöinen. niin se oli, että se on kuitenkin hieno biisi myös, että ehkä se mun mielestä simppeli on kaunista. Että joo, se on ihan totta. Kyllä Kääriä ryöstetty. Kyllä Kääriä. Kuinka paljon jos mä oletan, että sulle tuodaan niitä eri taustoja, niin kuin ideoita, että tämmöinen tausta voisi olla tai tämmöinen tausta. Kuinka monta tavallaan, tuleeko sulle semmoinen niin kuin 100 taustan lista, mitä sä sitten selaat, että mikä näistä olisi niin kuin hyvä, lähdet siihen tekemään biisejä vai tuleeko sulle yksi tausta ja sä oot silleen, että okei, no niin, tässä on. Kuinka tavallaan, montako ideaa sä joudut ensin vaippaamaan ennen kuin sulta löytyy se, että okei, tää nyt on se, mitä mä haluan tehdä? Aika monta. Mä oon vielä vähän sellainen, että niin kuin sanoin, niin ei mulla ole mitään siellä järkiperäistä syytä siitä, että joku tausta on mun mielestä vaikka hyvä. Mutta on niitä taustoja aika paljon myös tuolla ylimääräisenä lojumassa Gmailissa. Et sellaista se on, että kyllä joutuu aika paljon swipailemaan. Joo. Mutta ehkä se on sitten paras, kun yhdessä pääsee tekemään ja sitten suoraan sanoo tuotta, että tämä nyt inspiroi mua. Ja sitten se on just se, niinku se siitä, että kun sanoo, että tämä inspiroi, niin ehkä se seuraava puolituntinen tunti, että saako se vähäkään siitä ideasta kiinni, jos saa, niin sitten se niinku lähtee lentoon se homma. Jos ei, niin sitten se voi mennä sen romukoppaan joku toinen kerta uusiksi. Katsotaan sitten myöhemmin. Jep. Joo. Nämä on jotenkin mielenkiintoisia osia musiikin teossa, koska ihmisenä, joka mä en ole tehnyt yhtään biisiä, mä en ole silleen tehnyt paljon musiikkia tai ollut musiikissa niin paljon niin kuin ympärillä, niin jotenkin tämä on se varjopuoli, mikä jää jotenkin peittoon. Niin muuten niitä
biittejä varmaan on aika paljon, tiedätkö, jossain roskakorista, jossa on laitettu tälle ennen kuin sit se tulee se niinku oikein ulos. Et jotenkin joskus kun kuuntelen, se tuntuu siltä, niinku, että sulla on annettu biitti, sit sä oot räpännyt siihen 5 minuuttia nauhoitettu, sit se on Spotifyssa. Mutta se ei ole ehkä se todellisuus. Ei, ja ehkä joillekin se on. Tai ehkä sitä todellisuutta yritetään myös myydä. Että aika paljon niitä nuoria räppäreitä, ketkä lesoilee. Mulla meni taas, tiedätkö, puoli tuntia, kun mä tein tämän bangerin, ja tiedätkö, se on siinä, ja sitten se uskotaan. Mutta totuus on se, että vaikka, jos puhutaan, että niitä on niitä biittejä paljon, niin ajattele paljon tekstejä, riimipareja. Mulla on valehtelematta tuhansia muistiinpanossa, niin kuin valmiin, että on vaan kirjoittanut näin, ja mitä on vaan mieleen juolahtanut, että nekin menee aika sitten sillain roskikseen suoraan, mutta ei se ole mun mielestä sillain turhaa työtä. Ei tietenkään. Ei, että sehän nimenomaan sä sitten niinku yrität olla mestari siinä kirjoittamisessa ja siinä, että itse joskus jossain on sanonut jollekin, että itse ajattelee, että sä treenaat sitä kirjoittamista, kirjoitat nimenomaan sitä vähän niin kuin tekstejä ja näin just sen takia, että sit kun se tulee se hyvä inspiraation hetki tai se tietty juttu, niin sit sä osaat niinku tuoda sen eloon sellainen. Että sun pitää nähdä vaivaa, että sit on niitä muusikoita, ketkä on siellä, että no mä vaan nyt ootan tässä inspiraatioa. Niin ei. Että sit kun se inspiraatio tulee, mutta mitä sä sillä teet, jos sä et osaa hyödyntää sitä? Että sehän on just se, että mä ootan, että tulee se hyvä fiilis tehdä biisi. Mikä fiilis, tiedätkö? Sitten kun se tulee se sun fiilis, niin sä et saa sanaakaan paperille, koska sä et ole ikinä vaikka kirjoittanut tai sä et kirjoita tarpeeksi. Se on osa se, että sulla on niitä riimipareja, se on osa sitä, että sä ruokit sitä omaa luovuutta ja luot sitä taitoa siihen. Että sit sä voit sanottaa niitä hyviä tai huonoja tai mitä tahansa tunteita sit, kun sulla on se fiilis, että nyt niin kuin tehdään. Ja sama on mun mielestä kirjoittamisessa, mikä lukemisessa, että sä opit kirjoittaa vaan kirjoittamalla. Että se on vähän niin kuin, tai näin se on. Joo, totta kai. Mun mielestä. Paremmaksi tulee aina, kun tekee lisää. niin, että sitten kun tulee, tiedätkö se, että haluan kirjoittaa seuraavan Harry Potterin, niin jos sä et ole ikinä kirjoittanut 500 sivua, niin älä niin tiedätkö, usko, että sä voit niinku kirjoittaa sillä lailla. Totta kai. Mutta sen takia se on hyvä, että niinku aloittaa ja testaa ja tekee ja ilman mitään sellainen ylimääräistä, että tekee just siitä, että se on kiva. Niin siitähän se niinku lähtee käyntiin mun mielestä. Joo, itsestä. Joo, totta kai. Kauanko sulla sun mielestä sun kestää biisien teossa suurin piirtein? Varmaan aika vaikea sanoa yksi aika, mutta jos pitäisi jonkinlaista haarukkaa laittaa. Tässäkin vielä tulee sen jälkeen se, kun sä oot ehkä tehnyt sen taustan, johon siihen voi uppoa tunti tai siihen voi uppoa 5 tuntia, kirjoitat lyriikat, siihen voi uppoa se tunti tai 5 tuntia. Ja sen jälkeen vielä miksaat ja masteroit sen biisin ja siihenkin menee aikaan. Niin kyllä mä sanoin, että joku yksi biisi voisi olla, mitä mä heittäisin karkeasti. Se on kuitenkin aika pitkä se koneisto siihen. Joo. Ja se on useampi tunti. Varmaan lähemmäs 10. Right. Riippuu tietenkin, mutta... Ja niin kuin aktiivisia tavallaan työtunteja, että siinä sitten kun teet lyrikoit ja otat kahvitauon, niin se eikä sitten tuu siihen mukaan. Niin ja sitten tiedätkö, kun tulee se tilanne, että se on biitti, sulla on lyriikat, sit sä menet äänittää. Miten jos sä et ole siellä äänityskopissa sillain parhaimmillaan? Sä et ehkä osaa sitä biisiä. Sitten siinä menee aikaa, että sä äänität sen biisin tarpeeksi hyvän kuuloseksi. Minkälainen se äänitysprosessi itsessään on? No ei se ole mun mielestä niinku tätä kummosempaa. Sä meet ja räppäät. Niin, laitetaan tasot kohilleen ja biitti pyörii kuulokkeisiin ja sit vaan räppäät. Riippuu biisistä. Ja sitten tietenkin, että kuka on siellä tuottamassa, että tuleeko sieltä kuinka paljon ohjeet, vedä tällä tavalla tai vedä näin. Mutta aika sillain, sitäkin pitää treenata. Että sehän on just se, mitä moni niinku, ja mitä mulle heti sanottiin aluksi, kun mä tein ihan ekan biisin ja pääsin sellaisen lo-fi biittituottajan, joku Jekku on sen nimi. Se on ihan tosi hyvä, niin kun tekee tällaisia lo-fi biittejä. Niin monta kertaa otettiin, kun ei mulla ollut haju. Mulla oli hirveästi intoa, mutta ei mulla ollut haju, että en mulla ollut ikinä äänittänyt itteeni niin kuin kunnon mikkiin. Vedettiin 30 kertaa ja sen jälkeen se sanoi, että me treenaa kotiin, tuu ensi viikolla takaisin. Ja sitten se sanoi, että kun sekin on niin kuin, sekin oli tosi hyvä oppitunti siitä, että ja se teki hyvän palveluksen se joku Jekku siinä, että se niinku laittoi mut käymään sen läpi, että pitää treenata, tuu valmistautuneena
Ja se on valetta just niin kuin se sanoi mulle silloin, muista ikuisesti, että kun sä tiedät, sä oot kuullut ne tarinat, että Tupac on tullut, tiedät, studioon ja räpännyt ykkösellä purkkiin. Se ei ole totta. Niin, näinhän se on. Ja se on ehkä se ajatus, mikä monella on, kun lähtee tavallaan tähän se räppimaailmaan. Se, että Tupac on tullut ja vetänyt ykkösellä, teekö hittibiisin, niin se ehkä ottaa se realiteetti, se todellisuus siinä. Ei ainakaan mulle. Ehkä jollekin se voi olla, mutta ei mulle. Joo. Mutta kyllähän se niin näkee, että katsoo vaikka, että keitä nyt on räppäreitä, joku Sexmanhän pumppaa ihan sikana musiikkia ulos. Niin varmasti ihan, mitä muuta se tekee oikein vapaa-ajalla kuin musiikki. No on se sen työtä nyt, mutta niin. Sillain, mut you know. Et varmaan ihan jäätävästi niin tekee töitä se eteen. Varmasti. No on se pakko. Onko sulla mitään paineita, mitä sä oot kokenut, kun sä oot tehnyt musaa? Onko sä tehnyt ihan vapaalla kädellä vaan? Kyllähän se paineet on aina, vaikka nyt kun mä sanoisin, että oli siinä artistivarikossa, niin aluksi siinä oli paine nyt sit, kun kaikki tutustui ja kaikki tuli tutuksi, niin nyt se tuntuu vähän hölmöltä. Mutta vaikka hyvä esimerkki on toi keikka, mikä tulee, niin tänään ennen kuin tuli äänittelemään, niin kun tulee niitä uusia biisejä, niin kyllä tuli aika paljon veivattua sitä. Vähän kuin joku sana unohtui, kun ei ole vielä sillain selkärangassa täysin, niin kyllä sitä sitten oli vähän, että tämä pitäisi mennä alle viikon päästä nyt tästä vetää livenä. Että kyllä niitä on, mutta ei liiakseltaan. Ei ole vielä yöunia mennyt. Vai onko vähän? Ei, nappaa pari melatoniinia. Menee nukkuun. Se auttaa aina. Mutta on sitä sillain tullut valvottua, tehtyä biisejä. Yrittää pitää sen kuitenkin sillain harrastuksena. Mutta aika kovaa se, sit nyt kun siihen artistivarikkoon pääsee, yrittänyt kasvattaa sitä omaa näkyvyyttä, että pääsisi nimenomaan niille keikoille, joka on mulle se niin kuin paras juttu, niin sitä varten pitää nähdä tosi paljon vaivaa. Sitten on miettinyt vaikka nyt, kun tulee näitä uusia biisejä, että miksei ole vaikka aina noussut jotkut kuuntelijat. Ja kaveria kuuntelin podcastissa ja se sanoi sillain aika hyvin, mä en muista mikä sen podcastin nimi on, mutta vanha kaveri ja pelaa Suomen maajoukkueessa korista, niin sanoi jotenkin, että jossain vaiheessa hän tajusi sen asian, että hänelle ei niinku tämä treenimäärä vaan riitä. Niin se jotenkin kolahti tosi paljon, että ehkä se ei ole vaan riittänyt vielä siihen, että nyt pitää nähdä vaan enemmän vaivaa, että sitten saa niinku jotenkin sellainen tehtyä enemmän, panostettua enemmän. Se on just se, että nyt sen takia se aika on kortille, että nyt yrittää vähän sillain kehittää sitä hommaa. Ja mikä on sitten niinku huonoin skenaario on se, että yritin parhaani, niin ei siitäkään voi olla sillain, se on mielenrauhaa sitten vaan. Siitä oli joku effort, no one can judge effort. Niin kuin, että se työ, mitä sä teet, kukaan ei voi tavallaan tuomita sitä, että sä yritit. Niinpä. Se on hyvä tyyli. Se on hyvä tapa mennä. Ja itse just ehkä yritän myös lievittää niitä paineita sillä, että mä aina oon jotenkin sillain mennyt pikkuhiljaa sillä, että ottanut vähän niin kuin välitavoitteita, että olisiko SoundCloudissa ollut joskus, että jollain biisillä olisi 1000 kuuntelua. Ja sittenhän se tuli, niin sitten meni siihen, että no mitäs mulla olisi Spotifys vaikka 100 kuukausittaista kuuntelijaa, mitä jos niitä olisi 1000? Mitä jos jollain mun biisillä voisi olla yli 10 000 striimausta? Ja sitten ne kaikki on sillain tullut ajan myötä ja sillain, että se on kehittynyt siihen, että nyt ehkä pitäisi itse miettiä kanssa, mikä on se välitavoite ennen kuin alkaa puhua, että ei riitä. Mutta ehkä se on just se, että no kyllähän niitä on, mutta en mä nyt tässä paljasta. Mä en ole niin manifestoija. Että. Come on, mä tässä nyt vähän tiedätkö nyt. Anna meille jotain. No, olisi se kiva päästä vähän sillain, no lisää keikkoja ja striimimäärät nousee. Ja ehkä se myös, että ihmiset tykkää musiikista. Totta kai. Sehän on se kaikista tärkeä, mikä ratkaisee. Että itseä varten tätä tekee sitten kuitenkin. Myös yleisöä varten. Se on mun mielestä ihan, itse sanon, että vaikka olisi minkälainen artisti tahansa, joka julkaisee musiikkia ja sanoo, että teen tätä itteeni varten pelkästään, niin se on mun mielestä ihan paskapuhetta. Et jos sä laitat sen maailmalle tonne julkiseksi, niin on se myös tarkoitettu muille kuultavaksi tai nähtäväksi tai niin. Niin, totta kai. Eikä se ole mikään semmoinen asia, niin kuin, että siitä pitäisi jotenkin hävetä, että sä teet sitä musiikkia myös totta kai kuulijalle, etkä vaan niin kuin itselle. Siinä tekee sitten semmoisia pieniä muutoksia, mutta se on sen tarkoitus. Musiikki pitäisi yhdistää meitä ja se voi olla vaan niin kuin mun yksittäinen
yksittäinen biisi, josta mä vaan tykkään, vaan että mä haluan, että ihmiset tulee siihen yhteen, ihmiset ymmärtää sitä. Mä ymmärrän sitä kelaa, mitä sä haet. Joo, ehdottomasti. Näin se on. Ainakin mun mielestä. Mutta totta kai, siis se pitää, niin, että sillain totta kai se, kun sä teet, niin totta kai se pitää lähteä itsestä. Että sä itse haluat tehdä, sä tykkäät tehdä. Että moni sit voi miettiä räppiikin sillain helposti, että no sä teet tätä vain sen takia, että sä pääset johonkin tai saat kuuluisuutta. Niin itselle ei ole kyllä koskaan ollut mitään sellaista unelmaa, että vaikka olisi Ruisrockin rantalavalla sillä, että jotkut ihmiset tunnistais mut, että se mun mielestä se on vain sivujuonne kaikessa, mitä sit niinku tekee loppupeleissä. Susta oli tehty tonne Lapin kanssa juttua 2022. Ja sä oot siellä sanonut, sä oot opiskellut, tässäkin sanoit, että sä oot valmistunut luokanopettaja. Joo. Kyllä. Miten sä lähdit siihen maailmaan? Miksi luokanopettaja? No, ja miksi Rovaniemi? Tämä on ehkä se isoin kysymys, mikä mun mielestä kaikille ihmisille, jotka tulee tänne, on niin kuin, miksi sä tulit tänne? Kaikista paikoista, mitä Suomessa on, niin sä päädyit Rovaniemelle opiskelemaan luokanohjaajaksi tai opettajaksi. Jep. Joo, siis meillä on suvussa paljon opettajia. Ja mä oon ollut sillain, niin kuin mun äitikin on, ja mä oon aina sanonut, että musta ei kyllä opettajaa tuu, mutta voi kun musta sit tulikin opettaja. Ja niin, mä olin Intissä ja siellä sit iski sellainen, että mä en tiedä mikä siitä tuli, mutta mä olin niinku vuoden ja sit siinä oli sen pieni pakokauha, että mä haluan jotain muuta kuin tätä ryynäämiselämää. Siinä sit luin itteni luokanopettajakoulutukseen ja miksi Rovaniemi, niin tähänkään ei ole mitään sen diipimpää tarinaa, kun tänne oli niinku alhaisimmat pisterajat. No niin. Niinku rehellisesti. Mutta itse on ehkä sekin on just se, että muutenkin ihmisten kanssa ja näin, niin kuin vaikka keikkapaikat, niin sillä rohkeasti menee erilaisiin juttuihin. Että en mä sillä yliajatellut sitä, että mä oon sen Rovaniemi idis. Ja kuinka hyvä asia se sitten on ollut, että tänne on jäänytkin. On ollutkin sillä siisti sattumusten summa. Et ole valittanut? En oo. Ei täällä ole mun mielestä mitään ollut sillä valitettavaa. Että jotkut vois olla siellä, on aina halunnut asua Lapissa tai luontoon niin lähellä, niin mulla ei ole mitään niistä. Nukut kuulokkeet päässä, jos soit ehkä Moottoritie 24H striimiä luonto lähellä sydäntä. ei sentään. Mut joo, niin tänne oli helppo päästä. Tai ei ole helppo päästä. Mihinkään yliopistoon tai korkeakouluun ei ole helppo päästä, mutta tänne oli vaan alhaisimmat pisterajat. Relatiivisesti niin kuin yliopistoihin kun katsoo, niin tänne oli silleen helpompi päästä kuin muihin. Kai Joensuuhun oli vielä helpompi. Mikä oli? Joensuuhun oli vielä helpompi päästä, mutta mulla oli Rovaniemi ennen Joensuuta. No. Sen verran, että mulla oli vielä järjestys Helsinki, Rovaniemi, Joensuu. Okay. Oli helppo valinta sitten, kun Helsinkiin ei pääse. Mitkä on sun vahvuudet opettajana? No mä haluaisin sanoa niin kuin kohtaaminen. Ottaa aina se ajan sinne, että juttelee, kuuntelee oppilaiden asian, mitä niillä on sanottavaa. Se on tärkeää. Ja hyväksyy ne sellaisina kuin ne on. Itsellä on just niin kuin se erityispedagogiikan pätevyys vielä siinä taustalla, niin ehkä on enemmän sellainen, että mun mielestä se on vaan niin kuin nimenomaan se, että ne vois hyvin tai olisi kiva tulla kouluun. Tai olisi se yksi juttu siellä, että olkoon se sitten ohjaaja tai opettaja tai joku kaveri, että joku niin kuin pitäisi siinä niin kuin kiinni siinä arjessa, että ei syrjäytyisi. Kuulostaa tosi tärkeältä. Ja löytäisi se oman vahvuuden. Itselle ehkä oli sitten se musiikki silloin, että ajattelin, ja urheilu tietenkin, että oli sillä, että näissä mä oon hyvä, että kaikissa on jotain hyvää ja kaikilla on vahvuuksia, niin kaikki ei aina niitä vaan löydä, ne pitää vähän kaivaa esiin. Onko siitä ollut hyötyä tässä sun ammatissa, kun sä oot tehnyt musiikkia ja sä oot niin tällä musiikkialalla ollut, niin onko sä pystynyt hyödyntämään sitä sun tässä alassa ollenkaan, tai niin opettajana? Joo, en mä siis, kyllä jotain musan tunteja on pakko joutunut pitämään, mutta tai päässyt pitämään ja kaikkea näitä. Että kyllä sitä räppiä on ottanut ja muuta, että onhan siitä tietenkin hyötyä. Se mielellä ottaa sit sitä mukaan opetukseen. Nyt kun on ollut vaikka pääsiäinen, niin vähän pääsiäislaulua laulettiin siellä. Mutta joo, kyllä sitä yrittää ottaa mukaan. Ylipäätänsä mä niinku itse en ajattele, että mä oon kaikessa paras tai tiedän kaikesta kaiken. Ehkä sekin on hyvä vahvuus. Et loppupeleissä, että
mä en tiedä oikeasti yhtään mitään. Sä oot valmis oppimaan. Niin. Se on kaikista tärkeintä. Se on. Mistä sut löytää? Sosiaaliset mediat? Joo. TikTok, Instagram, YouTube. Sitten kirjoittaa Galtsy, G-A-L-T-Z-Y. Mm-hmm. löytyy kanssa video descriptionista. Mun pitäisi keksiä itselleni helpompi artistinimi, mutta ei sitä voi enää vaihtaa. Nyt se on Galtsy. se on ollut ja näin. Mutta joo, sieltä löytyy someista ja siellä voi nakkaa viestiä, jos tulee jotain asiaa tai haluaa antaa ruusuja tai risuja. Se on biiseistä. Jep. No niin. Eli Instagram, TikTok. Siinä se on. YouTube varmaan kanssa. YouTube. Ja Spotify. Ja niin ehdottomasti. Tämä on ehkä se tärkein. Jos et käytä Spotifyta, niin YouTube on kanssa. Ja kaikista muistakin mahdollisista, mistä voi striimaa. Ilman muuta. Jep. Ja mulla on itse asiassa sulle lahja nyt vielä tässä podcastin loppuun. No niin. Pari, me ollaan aika paljon tehty keikkoja varten, me ollaan tykätty visuaalisuudesta ja paljon merchandisea, niin nämä meidän merchipaidat on vähän kuin VR-vessat. Ei VR-vessa, vaan VR-junat. Että vähän töksäytelle menee, että joskus menee paljon, joskus vähän, mutta aina kaikki on löytänyt perille. Niin. No niin. Täällä on pari paitaa äijälle. Mä en tiennyt mikä sun koko, että toisen voi laittaa seinälle tai... Ohan nähnyt hienoa. On. Siinä ainakin saa kasvot kaikille, kestä on puhunut tästä bändin jäsenistä. Kyllä. Ja sitten on yksi tollanen otetaan vielä toinen. oma soolo. Oi, nyt on kuule jätkän kynttiläkin taustalla. Ui. Jep. Nyt löytyy. Jep. Noita ei ole nyt keikoilta saa, tulkaa katsoa. Keikkoja sit, sieltä saa paitoja. Ilman muuta. Mä kiitän sua tästä. Kiitos, oli mukava. Oli tosi mukava.